Tuplahauikset edestä. Kiitos, leveä selkä edestä. Taivas varjelee. Kiitos, rintasivulta. Kiitos, tuplahauikset takaa. No tässäkin paras. Kiitos, leveä selkä takaa. Kiitos, ojentaja sivulta. Kiitos sekä vatsalihakset ja reisi. Ja nyt on painetta päällä sen verran. Tämä taas jälkeen raikuvia tsemppi aplodeja suosikkeijältä. Kiitos kilpailijat. Ja lähdetään järjestystä. Numero 76 ja 85 vaihtaa kaikki. Numero 78 ja 84 vaihtaa kaikki. Ja 80 ja 86 vaihtaa. Tuplahauikset edestä. Kiitos, leveä selkä edestä. Kiitos, rinta sivulta. Kiitos, tuplahauikset takaa. No jäätävä! Kiitos, leveä selkä takaa. Kiitos, ojentaja sivulta. Kiitos sekä vatsalihakset ja reisi. Hyvä Elekka Seelo! Kiitokset. Nyt on vuorossa Pose Down. Näin se menee! Pose Down! Kiitoksia. Tänään kuudenneksi pisteillä 75, numero 78, Ilkka Juvela, Team Finnfarm Tampere.
Viidennen sijan tänään on saavuttanut pisteillä 67, numero 86, Miska Niinimäki, Team Nutrika Turku. Neljäntenä pisteillä 61, numero 84, Jukka Aho, Team Solana Tuusula. Kolmanneksi ja SM-pronssia pisteillä 58, numero 85, Henri Holappa, Team Figuren Pikku, Oulu. Tänään toiseksi ja SM-hopeaa pisteillä 27, numero 76, Sami Jaukkuri, Team JP Rovaniemi. Ja voittajana tänään SM-kultaa pisteellä 26, numero 80, Harri Horsberg, Team Finland Tampere. Suomen mestaruus ja kultaa, Harri Horsberg, Team Finland Tampere. And the Finnish national champion is Harri Horsberg. Noin, tiivistäkää vaan lähemmäs voittajaa ja sitten vaan kädet ilmaan. Ja hyvin, onneksi olkoon! Congratulations! Ja onnittelut tietenkin koko finalistiporukalle. Kiitos!